Näsillä lähdettiin matkaan ja tasana mennään. Oulun Turita ottaa sinne johdon. Näisillä on ollut pyrintö, vaikka se on ikässä johdossa, mutta vielä on mahdollisuuksia kahden pesälläkin. Tiltaa pyrintistä vaan loppuun saakka. Ja näin on ollut pyrintö johdolla tullaan viimeisen vaihtoon. Ja Raaja Sanne lähti takaajoon. Ja tasoittuu tämän kilpailu. Mutta on pyrintö voittajana maalissa näin.